Ammattiopiston Wilmaa käytetään osoitteesta wilma.sskky.fi. HTTPS kertoo alussa, että yhteys on salattu ja näet selaimen osoiterivillä myös lukonkuvan. Ammattiopiston Wilma ei ole sama kuin Salon kaupungin Wilma, joten huomioi tämä kirjautuessasi. Wilmaa käytetään samalla tunnuksella, kun käytetään Digikampusta tai Office 365 pilvipalvelua. Ainoa ero on se, että Digikampusta ja Office 365 palvelua käytettäessä pitää kirjoittaa käyttäjätunnuksen perään @sskky.fi. Wilmaan kirjaudutaan opiskelijanumerolla ja kirjoitetaan salasana. Wilman etusivun asetuksia voit muuttaa sinisestä palkista ylhäältä käyttöliittymästä, jossa voit järjestää etusivun järjestyksen työpöytälaitteille ja mobiililaitteille eri järjestykseen. Tämä tapahtuu helposti niin, että raahaat valitut palikat siihen järjestykseen, kun haluat. Valikkojärjestys muutetaan tästä kohtaa. Sitä ennen pitää tallettaa etusivun järjestykset. Valikon järjestykset Valikon järjestys muutetaan täältä. Samalla tavalla voit käyttää raahata useimmin käyttämäsi systeemit erikseen. Wilman etusivun asetuksia voit muuttaa sinisestä palkista kohdasta asetukset ja käyttöliittymä. Raahaat järjestyksessä eniten käyttämäsi valikon kohdat ylös erikseen työpöytä- ja mobiililaitteille. Valikon järjestykset voit myöskin valita siten, mitä eniten käytät. Sininen palkki on valikkoa. Wilma-painikkeesta pääset aina Wilman etusivulle. Viesteissä näet sinulle tulleet viestit ja voit kirjoittaa uusia viestejä. Kalenterista näet, mitä tapahtuu oppilaitoksessa tänään tai mitä muita tapahtumia sinulla on merkattu. Työjärjestyksestä valikosta valkattaessa näet oman työjärjestyksesi. E-hopsi näyttää, mitä opintoja sinulla on valittuna. Tässä tapauksessa opiskelijalle ei ole tehty vielä mitään valintoja. Oppimistehtävät ja tentit. Täältä näet, mitä tulevia tehtäviä tai tenttejä opettaja on sinulle määritellyt. Työssäoppimisesta näet kaikki ne työssäoppimisjakson tiedot, jotka sinulla on olemassa. Joko nykyiset tai menneet työssäoppimiset. Näytöt ja tutkintotilaisuudet. Täältä löydät kaikki sinun tutkinnon suorittamiseen liittyvät tiedot. Hakemukset ja päätökset kohdasta näet sinua koskevia tehtyjä päätöksiä. Päätökset välilehdeltä löytyy aina loppuun asti viedyt päätökset. Opiskelijalle ehkä yleisin hakemus, jonka opiskelija laittaa itse liikkeelleen, on ruokarahahakemus, ja tästä on erillinen ohje myöskin Wilmassa. Valikosta löytyy myös tiettyjä lomakkeita, joita opiskelijoille on laitettu.
Täältä löydät itsellesi muokattavia lomakkeita, voit täyttää huoltajatietoja, löytyy koulutuksen maksuja ja opiskelijalle luovutettuja tavaroita. Löydät luki- ja matikkatestin tulokset täältä, mahdollisesti oppimispäiväkirjoja riippuen siitä, missä tutkinnossa olet opiskelijana. Tiedotteet näkyvät Wilman etusivulla ja nämä ovat oppilaitoksen yleisiä isompia tiedotteita. Muista aina kirjautua Wilmasta ulos, kun lopetat käyttämisen. Virtana Pinkulasta. Nyt olet kirjautunut ulos.